Mitä tapahtuu, kun suomalaisnainen lähtee 2 mamun kanssa viikoksi metsään? Katso tämä video, niin tiedät. No joo, mä pitkään mietin, että mitenköhän tämän videon aloittaisi. Siitä tuli nyt tommonen. Terkut täältä Karhunkierrokselta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Mä kävin viime alkukesästä, itse asiassa täysin samaan aikaan kuin nyttenkin, vaeltamassa tämän Karhunkierroksen yksinä, niin siitähän löytyy myöskin pitkä video täältä kanavalta. Ja sitten tuli aika katsella vähän näitä tämän vuoden vaellushommia, että mihinkä lähetään, ja aika on vielä semmoista, että ihan tonne pohjoiseen ei oikein viitti lähteä, sen verran vielä joko lumista tai erittäin märkää, että pikkasen etelämpää joutui katsomaan, ja tää oli oikeasti todella kiva reitti kulkea, niin ajattelin, että miksipä ei uudestaan sitten. Sain tällä kertaa taas joiltakin aikaisemmiltakin videolta tutun vaimoni Hennan mukaan, joka tuossa perässä tallustaa, ja sitten meillä on täällä tosiaan, kun 2 mamuun viittasin, itsehän olen toinen niistä, niin toinenkin saksalainen mukana, eli Christoph. Moi. Christoph on täällä messissä meidän kanssa. Mies on opiskellut Suomessa tuossa 2009, 2012 tai 2013 ja muuttanut sitten Saksaan taas vähäksi aikaa asumaan, kunnes sitten 2020 lokakuussa tuli Suomeen ja suomalainen vaimo ja lapset täällä ja opettelee ja puhuu erittäin hyvää suomea, joskin meidän keskinäinen kommunikaatio tapahtuu kyllä enimmäkseen saksan kielellä. Tämä on mulle hyvää kielikylpyä. Mä oon siis muuttanut vuonna 1995 Suomeen. Suomi selkeä äidinkieli, paljon vahvempi kuin saksan kieli. Mutta tekee hyvää itselläni vähän opetella taas puhumaan saksaa. Vähän virkistää muistia. Sikäli tulossa niin kuin todella nasta viikko. Christoph on ensimmäisellä pitkällä vaelluksella meidän kanssa täällä. Sikälikin tää Karhunkierros on niin kuin hyvä mesta, niin kuin tuossa viime videolla kertoilinkin, niin oikein semmonen suopea reitti aloittelijalle. Hyvin merkattu, ja sitten ei ole semmonen niin kuin liian HC-reitti. Tämänkertainen reissu mukailee oikeastaan ihan täysin mun viime kesästä reissu. Eli mennään silleen niin kuin lepposaan tahtiin 5 yön taktiikalla. Tää 82 kilometriä. Tarkoittaa sitä, että kun nyt on maanantai, niin tossa ensi lauantaina sitten ollaan perillä. Ihan saakeli hienoa olla taas täällä. Tää jotenkin jätti semmosen hyvän jäljen tonne muistiin tää reitti, ja odotan kyllä kovasti nyt tätäkin reissua. Me ollaan tossa alkuun hyvin päästy. Tää on toi alkupätkä semmonen, että siinä ei oikein jaksa kuvailla kauheasti. Siinä on talousmetsää ja aika paljon hakkuaukeita ja muuta semmoista tosi tylsää pätkää, ennen kuin päästään sitten tänne Oulangan kansallispuiston alueelle. Sittenhän tää muuttuu vähän mielekkäämmäksi. Nyt tässä Savinajoen varrella Perttumakosken laavulla pidettiin ensimmäinen tauko. Syötiin siinä vähän lounasta. 7 kilsaa oli suurin piirtein siihen matkaan tuolta Hautajärven lähtöpisteeltä. Ja nyt sitten matka jatkuu. Seuraava etappi tästä on vajaa 6 kilsan päässä oleva Rupakivi, jota käydään taas tietysti katsomassa, ja siitä eteenpäin sitten painutaan tonne Savilammen autiotuvalle yöpymään. Meillä on teltat kaikilla mukana, mulla ja Hennalla. Fjellun tommonen Abisko Shape 3 hengen tunneliteltta, ja Christophille mä oon sitten lainannut mun yksin vaelluksilta tuttua tai muilta vaelluksilta tuttua X-Mid ultrakevyttä 1 hengen telttaa. Jo vain. Kuten sanottu, siisti olla täällä, ja tulipa taas pitkä intro. Ei sille voi mitään. Moottoriturpa kun pääsee vauhtiin, niin
juttua tulee. Mut sehän näissä on kai tarkoitus näissä videoissa. Höpistää ja ihmetellään luontoa vähän siinä sivussa. Okei, let's go! Ekaa päivää ollaan 12,5 kilsaa suurin piirtein tultu. Rupakiveä tultiin vähän katsastamaan, että vieläkö on pystyssä. Tosta ihmeen pitkä se on pysynyt tommosena, mutta kyllähän se vaan joka vuosi voisi kuvitella vähän heikkenee, kun siitä jäät syö tosta alhaalta, mutta edelleen pirun komea ilmestys ja kuvat ei tee kyllä oikeutta sille, miltä toi näyttää livenä. Aina kamerassa vähän vaisun näköinen, mut livenä kyllä melko hieno ilmestys. Kattokaa nyt. Vuosi sitten näillä main tässä vähän Rupakiven jälkeen, kun on semmonen vähän päälle 3 kilsaa matkaa jäljellä Tuvalle, niin rupesi vettä satamaan ja sitten tuli aikamoinen ukkonen vielä iski päälle. Tää sanoi, vähän jännitti. Se jotenkin se ukkonen täällä luonnossa, niin siitä on ehkä vähän vieraantunut tuolla kaupungissa sen jotenkin voimasta ja mahtavuudesta ja myöskin vähän sen pelottavuudesta, että se kun sä oot keskellä luontoa ja oikeastaan vailla mitään suojaa, toki metsä tarjoaa vähän suojaa, mutta fiilis on vähän erilainen. Katsotaan, osuuko tälle reissulle ukkosia. Sateita oletettavasti jossain kohtaa tulee. Tuossa on nyt luvattu ylihuomiselle ja siitä seuraavalle päivälle mahdollisia sateita, mutta tiedän näistä, ne voi sitten muuttua kuitenkin taas nopeasti. Nyt on myös huomattavasti inhimillisempi lämpötila kävellä kuin vuosi sitten. Silloin oli yli 25 astetta ensimmäisenä päivänä. Nyt on jotain tuommoista 15. Aurinko on paistellut tuommoiselta puolipilviseltä taivaalta tänään. Ihan supervaellussää. Et lämmin tulee teepaidassa, mutta ei yhtään semmonen, että rupeaa niinku hikoilemaan kuin pieni sika tai mitään semmoista. Muutenkin lämpötilat taitaa pysyä täällä nyt aika inhimillisenä alle 20 asteessa ja yölämpötilat jossain siellä noin 10 tienoilla. Erittäin jes, erittäin. Päivä 2 ja meillä on täällä pikku aamujumppa menossa. Lämmitellään jalkoja. Savilammen tuvan lähellä tai siitä vierestä kulkee tommonen lyhyt päiväpatikkaretki, kanjonin kurkkaus. Oulangan kanjoni on aivan tässä hollilla ja lähdetään sitä nyt tässä vähän kattelemaan. Maisemat on täälläkin jo komeet, vaikka ihan ei kanjonilla vielä olla. Tosta semmoinen kilometri suurin piirtein kanjonille. Käydään se katsomassa ja sit palataan Tuvalle ja haetaan rinkat ja lähdetään kävelemään. Mitä Henna sanoo tästä aamujumpasta? Onko mukavaa? On ihan hyvä. Hyvä aamujumppa. Aukeaa jalat kunnolla. Kristoff, kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Nukuitko hyvin? Joo, ihan ok. Jees, tästä lähtee. Tänään käydään välibisset juomassa tuolla Oulangan luontokeskuksella terassilla. Se on 4 asti auki, sen takia herättiin pikkasen ajoissa. Tai no itse asiassa ihan oli luonnollinen herätys, mutta oltiin varauduttu siihen, että 7.30 noustaan. Et kerkeen rauhassa tuossa aamusäädöt tekemään ja
Ja sitten ajoissa liikkeelle, ettei tarvitse sitten kiirehtiä sinne terangille. Katsotaan, jos siellä tulisi myös syötyä vähän jotain. Lounas nyt joudutaan joka tapauksessa ennen sitä syömään. Semmonen 12 kilometriä suurin piirtein on muistaakseni matkaa sinne luontokeskukselle tästä. Ja siitä sitten vielä 4 kilsaa eteenpäin meidän yöpaikalle. Tulee siisti päivä. Sininen taivas toistaiseksi. Aika lämpöinen. Mukavaa. No niin, pikku aamulenkki on heitetty ja lähestytään taas Savilammen autiotupaa, minne tosiaan rinkat jätettiin. Tossa se näkyy joen toisella puolella tuossa Riippusilta välissä, joka ylitetään. Ja oikeastaan nyt kun kerta tässä ollaan ja mä uskoisin, että tupa on tyhjä, niin voitaisiin käydä tekemässä pieni tupatarkastus. No niin, tervetuloa tupaesittelyyn. Tässä on itse asiassa ulkona heti nämä ruoanlaittofasiliteetit, eli kaasukeittimet löytyy siltä. Sitten jos käydään sisällä kurkkimassa, toivotaan, että kamerat tottuu hämärään nopeasti, tottuuhan se. Täällä on heti laverit, pöytä tuossa välissä, yksi yläsänky perus mä en sano jotuli, mutta harviahan siellä on. Sitten täällä on itse asiassa pari makkaria vielä, eli tämmöistä pientä huonetta, missä on sitten iso laveri, 2 erittäin tilava, 3 myöskin riittävä. Me tuossa nopeasti laskettiin, että semmonen 12 ihmistä talmaa johtuu mukavasti, mutta tarvittaessa sitten kyllä vieläkin enemmän. Oikein siistiä, mukava paikka suoraan tässä joen rannalla. Poistutaan Lapista. Ja no tässä on vähän vanhaa tietoa tietysti. Oulun lääni, Kuusamon kunta, mutta eikö se ollut Pohjois-Pohjanmaa, joka tästä nyt sitten virallisesti alkaa. Ollaan tälle päivälle semmonen 1,5 kilometriä suurin piirtein kävelty ja koko päivän matka lienee jossain sillä 16 kieppeille, jos en ihan väärin muista. Tästä kävellään nyt sitten vielä semmonen 2,5 kilsaa suurin piirtein tuohon seuraavalle autiotuvalle. Olikohan Taivalkönkään tupa muistaakseni nimeltään. Ja varmaan siinä pieni tauko. Katsotaan, jos vatsa kurnii, niin siinä voisi melkein jo lounaan syödä. Jos haluaisi optimoida asioita niin, että tuolla Oulangan luontokeskukselle kun saavutaan, niin että olisi siellä pikkasen nälkä, niin sitten kannattaisi melkein lounas syödä. Ja tuossa seuraavalla tuvalla siitä olisi sitten 8 kilometriä muistaakseni siihen luontokeskukselle, niin sehän menisi sitten tavallaan aika kivasti. Jos ei nälätä luontokeskuksella, niin sitten ainakin yhdet terassioluet siinä juodaan. Tuntuu vähän huijaukselta kesken vaelluksen pysähtyä terassille, mutta kun kerran semmoinen mahdollisuus annetaan, niin kyllä se pitää käyttää. No niin, lounastauko on pidetty. Pysähdyttiin itse asiassa tuossa 4 kilometrin jälkeen jo tähän Taivalkönkään autiotuvalle. Tämän näköinen paikka. Ihan hieno mesta, kunnon kuohut tuossa vieressä. Ja nyt sitten alkaa päivän ensimmäinen niin sanottu haastetehtävä, eli 9 kilsaa vähän reilua matkaa tonne Oulangan luontokeskukselle. Meillä on aika tasan 3 tuntia aikaa suorittaa se, jotta ehditään sinne kello 16 mennessä, jolloin se sulkeutuu, että kerätään bisset juomaan siinä terassilla. Ilman rinkkaa ja noin ei mitään ongelmaa, mutta rinkat selässä niin joutuu, tai siis saa pitää semmoista niin kuin hyvää tavallista kävelytahtia yllä. Pitkiä taukoja ei voi toki pitää siinä matkalla. Muutama pieni pysähdys toki, mutta katsotaan kuinka meidän käy. Joko olut kiiltelee silmissä.
toistaiseksi tilanne on erittäin hyvä. Seurue on onnistunut pitämään yllä sopivaa tahtia. Totta kai ollaan tauoteltu vähän tässä välillä, mutta kyllä se nyt vahvasti siltä näyttää, kun tässä semmonen tunteroinen on aikaa ja matkaa 2,5 kilometriä suurin piirtein, että ehditään hyvin ennen luontokeskuksen sulkemisaikaa nauttia yhdet kylmät huurteiset. Mietin tuossa justiinsa, että miten paljon ärsyttäisi, jos myyjä kysyisikin henkkarit, koska eihän mulla semmosia täällä mukana ole. Kristofilla onneksi taisi olla, mutta se on tietysti vittumaista, että jos multa kysytään ja sit mulle ei oo, niin kyllä ne sitten myöskin valvoo, että mulle ei tarjolla. Okei, tää on myös ehkä vähän väliin semmoista toiveajattelua, että joku kysyisi vielä henkkarit, koska ikää rupeaa olemaan se lähemmäs 40 tai huolestuttava lähellä 40, mutta joskus sitä tapahtuu hyvin harvoin ja vuosi vuodelta harvemmin ja ehkä nyt sitten sen myötä, kun parta on vielä vähän kasvanut, niin vielä harvemmin, mutta kyllä alaikäisilläkin voi olla parta. Kyllä te tiedätte. Tää on muuten varsin mukava etappi tosta jostain tuolta Taivalkönkään autiotuvalta tuohon Oulangan luontokeskukselle ja siitä vielä eteenpäin aina sinne Merenojan tulipaikalle, mihin jäädään yöksi. Tämmöstä hyvin leveätä, hyvin tallattua polkua. Siellä täällä vähän yksittäisiä hassuja kiviä, mutta oikein kunnon tämmöstä baanaa, että voi painaa aika hyvää vauhtia. Vauhdissa on tietysti aina se huono puoli, että kyllä siinä vaikka on tommoista suht tasasta, niin jalat rupeaa vähän kärsimään. Kyllä mä huomaan omissa jalkapohjissa, että vähän polttelee. Mikä nyt on ihan tavallista, se tapahtuu mulla oikeastaan aina vaelluksilla. Siihen vaan tottuu sitten, mutta rouvalla tuossa perässä. Oho, mennäänkö kaatua? Ei. Se oli loikka. Loikka. Tää oli ohitusloikka. Rouvalla rupeaa vähän noita rakkoja tulemaan helposti jalkoihin, kun vauhti on kova ja pidetään vähemmän taukoja, niin täytyy muistaa pitää sillä järki päässä näillä niin sanottuilla pikataipaleilla myöskin, että ei hajota jalkojansa. Tässä on kuitenkin matkaa vielä kaiken kaikkiaan joku vajaa 60 kilometriä edessä, niin jalkojen pitää vielä kestää hyvän matkaa. Parempi kuin kalja. Onko parempana? Sitten. No niin, tuli pidettyä tuossa kunnon tauko Oulangan luontokeskuksella ja nyt sitten homma jatkuu. Tuosta on luontokeskukselta 800 metriä tuohon Kiutakönkäälle, niin käydään vähän ihailemassa kosken kuohuja ja pauhuja. Ja tässä sitä myöskin teille. Leirit on siinä pystyssä. Siinä on Kristofin teltta, toi on se mun X-Mid 1 hengen teltta ja sitten on toi meidän 3 hengen tunneli tossa. Tää on tää Merenoja vähän tämmönen, no sanotaanko siitä maisemasta missä käveltiin äsken, niin hieman maisema muuttuu ja tullaan tämmöiseen, tää on enemmän tämmöistä sekametsää, sen kautta ehkä myöskin vähän tiheämpää, ettei ole semmoista niinku pystymäntyy hirveän paljon, mitä taas tuolla ylhäällä oikeastaan pelkästään. Ja vähän ehkä tämmönen välietappi, tulipaikka, ei mitään autiotupaa tässä, tuolla on ruoanlaittofasiliteetit, siellä muutama kundi istuu ja sitten on puuvarasto tossa takana ja joki tietysti virtaa ihan tossa suoraan puiden takana.
ihan nätti, mutta vähän tämmönen synkähkö paikka. Et jos jaksamista olisi ollut, niin olisi ehkä kannattanut kävellä vielä tästä eteenpäin tonne Ansakämpälle. Sinne ei ihan kauhean montaa kilsaa olisi. Mulla tuli pari rakkoa tänään jalkoihin ihan tuossa loppumatkasta. Toinen vielä puhkesi, niin rupesi tekemään sen verran kipeätä, että päätettiin, että tämä on se paikka, mihin jäädään, vaikka Ansakämppä olisi kyllä hienompi sikäli, mutta nyt pitää vähän parannella jalkoja. Aika pitkä päivä sinänsä oli, että 16,5 kilsaa tultiin rinkat selässä ja sitten siihen päälle vielä tommonen reilu parin kilsan aamulenkki ilman rinkkoja, niin onhan tässä kävelty se lähemmäs 20 tänään, niin eiköhän se yhdelle päivälle riitä. Poromakkaraa ruvetaan syömään kohta. Ostettiin tuosta luontokeskukselta. Ei ollut virallisesti myynnissä, mutta oli niin ystävällistä henkilökuntaa siinä, että kaikin puolin siis muutenkin, mutta sanoivat sitten, että heillä on täällä keittiössä vielä sulamassa tuommoista pakastettua poronmakkaraa, niin möivät meille sitä paketin mukaan vielä. Niillä herkutellaan sitten tänä iltana. Ja sitten me tehdään myös meidän podcastia. Eli Havuja kengissä podcasti, joka on Podplay podcastin alkuperäissarja. Löytyy toki myös Spotifysta, Apple Musicista ja niin edelleen. Mutta uusia jaksoja tulee täältä. Henna ja Kristofin kanssa eilen tehtiin avausjaksoja ja tänään sitten jossain vaiheessa, kun aurinko tuosta vähän laskee, niin ruvetaan toista äänittelemään. Katsotaan, mistä tänään höpistään. Ainakin totta kai päivän fiilistelyt, kuulumiset ja uudelleen vielä käydään läpi vähän päivän reittiä ja kuinka hyvältä se bisse sitten lopulta maistui siinä luontokeskuksella. Semmoista vielä tänään ja totta kai lepposta oleilua. Sehän on jotenkin parasta tässä koko vaellushommasta se lepposa oleilu nimenomaan, kun leirin saa pystyä ja sit voi illan relailla, kun on vielä hyvä sää. Et nyt on seuraavalle parille päivälle luvassa ilmeisesti vähän heikompaa säätä, että jotain sadekuuroja tai yhtenäisempääkin sadetta ja pilvisempää selkeästi, niin nautitaan nyt vielä tästä. Oikein hyvää huomenta. Taakse jää siinä juuri Merenojan tulipaikka ja seuraava etappi on tästä aika tarkkaan 4 kilometriä Ansakämpälle. Siinä varmaan lounas tulee nautittua, koska siitä on taas sitten seuraavalle tulipaikalle aika pitkä matka ja kyllähän tossa kun ensimmäisenä herättyään syö sen aamupuuroon, sit rupeaa pakkailemaan kamoja kasaan, niin siinä aina menee se jokunen tunti, niin kyllä sitä sit rupeaa olemaan nälkä jo aika lyhkäsenkin matkan jälkeen. Mä oikein ymmärrän, monet vetää ihan koko päivän jollain pikku naksuilla, pähkinöillä ja tommosilla ja syö vasta sitten, kun pääsee leiriin perille. Itellä ei kyllä kroppa jaksaisi niin pitkään ilman ruokaa, mutta mikä sopii kenellekin. Jos tuossa mietittiin, että kun ei tule noiden ruokien kaloreita yhtään laskettua, tai siis ei niinku tavallaan kulutuskaloreita tule laskettua ollenkaan, mutta tuossa karkeasti katselee, että esimerkiksi noissa tuommoisissa Real Turmatin valmiissa vaellusruokapusseissa, niin siinä on semmonen 600 kaloria suurin piirtein per pussi. Niitä jos vetää sen 2 päivässä, tulee 1200 kaloria siihen päälle. Tietysti aamuasiat, puurot, marjat, jos semmosia on, pähkinät, välinaksut ja muut tommoset. Niin kyllä mä uskon, että kulutus on kuitenkin siellä yli 3000 kalorissa päivässä, niin ei varmasti tule ihan syötyä sitä, mitä kuluttaa täällä, mutta pääasia tietysti on, että ei jää semmonen nälkäinen olo, vaan tuntee itsensä kylläiseksi ja riittävästi ravintoa saaneeksi. Joo, se ruoka-asioista. Pikkasen eilisen jälkeen on sää pilvistynyt. Tänään on tämmöstä muutenkin vähän viileämpää. Nyt lähdettiin liikkeelle ihan pitkissä vaatteissa ja vähän sateitakin on lupailtu. Tossa aamuyöllä jo tuli muutamia pieniä kuuroja
katsotaan nyt minkälaisen päivän se tästä tekee. Tää on kävelyllisesti meillä vähän rennompi päivä, eli Jussin kämpälle kävellään, jonne on kaiken kaikkiaan semmonen noin 12 kilsaa matkaa. Eli tekee aika hyvää. Eilen tuli sekä mulla että Hennalla molemmilla rakkoja tonne jalkapohjiin. Mulla puhkeskin loppumatkasta toinen niistä suoraan. Ja tänään sitten vanha kunnon tuttu tuplasukat, rakkolaastarit, vähän buranaa aamulla naamaa, ettei tunnu niin pahalta ja ei kun vaan hit the road. Katsotaan mitä tästä tulee, eiköhän tästä taas ihan hyvä päivä tehdä. Just saatiin tuossa vähän päivitettyä säätietoja puhelimeen ja rupesi näyttää itse asiassa ihan hyvältä. Tässä nyt aamupäivän ajan pitäisi sataa vettä tonne johonkin kello 13-14 asti. Mutta sen jälkeen pitäisi ruveta taivas aukeamaan ja auringon taas paistaa iltapäivällä. Eli tehdään nyt sillä tavalla, että kävellään tuohon ansakämpälle ja odotellaan mahdolliset sateet siinä pois. Ja kun mitään kiirettä ei siitä oikeastaan lähtee etenemään, kun on niin rauhallinen päivä tai easy päivä tänään, niin odotellaan siinä, että sää selkeytyy, niin ei tarvitse sitten sadekamoja enää iltapäivästä kaivella rinkasta. Oikein bueno. Lämpöiset terveiset ansakämpältä. Pysähdyttiin nyt tähän lounaalle ja tultiin sisätiloihin. Täydellinen ajoitus. Just kun päästiin tähän, niin vettä rupesi satamaan sillain, ei nyt ihan kaatamalla, mutta sen verran, että kyllä siellä kastuisi, kun olisi pidempään ulkona. Ja ennuste tosiaan lupaili, että semmoinen parisen tuntia menisi, niin taivas rupeaa sitten selkenemään. Joten vietetään tässä vähän lepposaa mukavaa aikaa. Syödään ensiksi lounasta ja sitten ehkä vähän makoilua tai muuta puuhastelua ja sitten matka jatkuu. Tää on hieno tää ansakämppä, kohtuullisen, no en voi sanoa enää uusi, mutta uudehko. Ikkunat täällä ainakin näkyy olevan ihan vasta uusitut ja muutenkin tilava kämppä, tänne mahtuu 20 henkeä nukkumaan. Ihan varsin hieno paikka, tuossa on hieno ranta, missä pääsee itse asiassa tosi hyvin uimaan ja suoraan vastarannalla on myös tommonen hiekkaranta, missä aika useasti sitten noi kanoottimelojat tai melojat ylipäätään pysähtyy. Siinä on tulipaikka myös tuossa toisella puolella. Oikein hienon näköinen. Mutta ei niin hieno kuin Jussin kämppä, jonne nyt sitten tänä iltana mennään. Se on superhieno. Vielä kun saa sen auringonpaisteen siihen iltaan, niin ai että. Ansakämppä jäi nyt taakse, kun sää vähän kirkastui. Enää ei saada vettä, mutta noille meidän 2 allergikolle teki selkeästi hyvää toi pieni vesisade, kun kumpikaan ei oikein varautunut siihen, että koivun kukintahan on täällä vasta tulossa hiljalleen ja molemmilla koivuallergia, niin aamu oli varsinkin aika raskas kummallekin, kun nukuttiin koivujen keskellä, niin huomasi kyllä hyvin, että silmät oli molemmilla aika turvoksissa aamulla ja nenä on vuotanut koko päivän, mutta nyt kuulemma helpottaa, että taisi tuo sade vähän sen viedä pahinta, puhdistaa ilmaa ja sen kautta sitten vähän helpottaa hommaa. 1,5 kilsaa ollaan nyt tultu tuosta ansakämpältä ja seuraava tulipaikka onkin sitten jo 1,5 kilometrin päässä. Sinne kiivetään vähän ylämäkeä. Nyt mä en muista valitettavasti tulipaikan nimeä, mutta käydään siellä vähän katsomassa. Siellä on noita tukkeja, jotka taannoin on venäläisiltä jäänyt, kun yrittivät uittaa niitä semmoista kapeaa puroa pitkin alaspäin ja eivät sitten menneetkään, niin siellä ne lojuu edelleen ympäriinsä. Kurkataan ne ja sitten tuosta tulipaikalta meillä ei ole enää kuin 5 kilometriä Jussin kämpälle ja siihen mennessä säätiedotuksen mukaan pitäisi jo paistaa aurinko ihan täysillä. Tuossa sateen aikana viileni yllättävän paljon sää, että laski varmasti alle 10 asteen. Meinas hetkittäin olla oikein kylmä, mutta kyllä se tietysti tässä kävellessä taas, mulla on pitkähihainen paita päällä, mutta shortsit vaan jalassa, niin kävellessä lämpee ihan mukavasti, mutta tulee
toivottavasti erittäin kaunis ilta vielä tästä ja huominenkin sade näytti jotenkin siirtyneen sinne myöhäisempään iltaan, että toistaiseksi näyttäisi siltä, että saadaan huominenkin kävellä ihan kuivassa säässä, mikä on tietysti erittäin tervetullutta sekin. Muistelen, että jossain videon kommenteissa joku joskus toivoi, että olisi enemmän kuvaa ruoanlaitosta, leireilystä ja muusta tommosesta. Mua aina jälkeenpäin itteenikin harmittaa, kun katsoo, mitä on tullut kuvattua, että aika vähän tulee kuvattua sitä. Mä en tiedä mikä siinä on, että se pirulauta aina unohtuu jotenkin. No sanotaan, että meidän ruoanlaitto nyt ei ole kovin kummosta, että lounaiksi meillä on ihan noita tommosia Real Turmatteja. Keitetään vaan vesi, heitetään pussiin ja syödään pois. Illoiksi meillä on sitten tommoista 20% itse tehtyä ruokaa, eli toisin sanoen ollaan ostettu noita tommosia ihan peruskaupan pastoja, patoja, niitä valmis kuivajuttuja ja sit kuivatettu itse jauhelihaa sinne sekaan. On meillä aika usein tavallaan se perusruoka. Oon mä vähän haaveillut siitä, että rupes vähän aktiivisemmin itse kuivattamaan asioita. Mutta en mä sit tiedä, onko se jotenkin toi tommonen niin kun kohtuullisen hektinen, intensiivinen arki, joka sit kuitenkin hallitsee elämää aina ennen näitä vaelluksia. Et tuntuu, että ei oikein niin kunnolla aikaa, saatikaan energiaa semmoseen niin monen päivän valmistautumiseen noiden ruokien osalta. Et kyllä se melkein sit aina niin menee, että sitä havahtuu sillä viikolla, kun vaellus on alkamassa. Et ai niin jo, että pitäisi ruveta hommailemaan ruokia, sit se on melkein jo liian myöhäistä ruveta kaikkia kuivattelemaan, että just kerkee jauhelihat kuivaamaan ja tommoset. Mutta ehkä joskus tulee vielä skarpattua sen kanssa. Olen kattonut netistä paljon reseptejä, että mitä kaikkea voisi kuivata ja kuulostaa kyllä tosi moni hirveän hyvältä. Ja toki tuohon alle kommentteihinkin saa jättää omia suosituksia, että mitä tykkää syödä, mitä kuivattaa ja niin edelleen. Nyt ehkä hengityksestä vähän kuuluu, että on alkanut pitkä ja loiva ylämäki, joten pistetään kamera hetkeksi pois ja säästetään hengitys hengittämiseen ja puhutaan vähemmän. Siinä on niitä venäläisten tukkeja. Tätä puroa pitkin niitä on yritetty uittaa taannoin, mutta heikolla menestyksellä. Tuossa on tulipaikka vieressä ja täällä vaan tukkishow jatkuu. No mutta kattokaas mikä valoilmiö täällä on. Rupesi aurinko paistamaan aivan niin kuin sääennuste lupaili. Ihan super. Tuntuu heti jotenkin siltä, että mieli on vähän virkeämpi ja näin. Rupeaa lämpeämään ja kaikki näyttää kivemmalta. Linnutkin laulaa kauniimmin. Noin, puoliväli tuli tossa parisen kilsaa ohitettua. En nyt kuvannut sitä kylttiä. Sen näette kaikilta karhunkierrosvideoilta, kuten omaltakin edelliseltä. Mutta tässä on nyt semmonen pikkasen päälle kilsaa enää matkaa tohon Jussin kämpälle ja sitten ruvetaan katselemaan sieltä sopivaa telttapaikkaa ja harkitaan, että voisiko vielä illalla käydä vähän vedessä pulahtamassa, pikkupesut siinä ottamassa. Pienet pulahdukset otettiin toki eilenkin tuossa merenojalla. Tää vesi on kylmä, on hirveän kylmää. Hyhy. Jos multa kysytään, niin nyt ollaan karhunkierroksen hienommalla yöpaikalla. Jussin kämppä, mieletön toi järvimaisema tuossa taustalla. Sitten jos käännetään tuosta ympäri, nähdään itse tupa. Voidaan itse asiassa käydä sisällä, täällä ei ole toistaiseksi muita ihmisiä meidän lisäksi ollenkaan. Käydään vähän kurkkaamassa. Tää on tämmönen 20 hengen kämppä. Valtavan iso lavereita tosta koko matkalta ja sitten tuossa molemmissa nurkissa vielä. Itse asiassa täysin samanlainen kuin toi ansakämppä.
Muistelin, että täällä jotenkin meni sillai ympäri nuo laverit, mutta olin väärässä. En muistanut oikein. Sitten onhan tää nyt hieno tää maisema tästä, kun tulee ulos. Siellä on meillä saksalainen. Chris, how was your day? Great. Now a bit painful under my feet, but other than that, well, actually it started off quite rough with the birch allergy that I'm suffering from. And so it was good that it was a bit shorter day. We did some 3-4 kilometers in the very beginning. Just waited for the moment the rain started in a hut, which was good, and then took the afternoon a bit more easy. And look at the beautiful scenery here. I think well deserved, isn't it? Definitely well deserved. No niin, tänään muistanut vähän leirihommia kuvata. Ainakin tää teltan pystytys tuli nyt sitten tommosena pikakelauksena nauhalle. Nyt on se hoidettu. Mä oon 3 vai 4 vaellusta miettinyt, että toi pitää joskus kuvata toi teltan pystytys. Vähän et näkee itekin sitä, että tuleeko siinä sählättyä jotenkin hirveän paljon tai jotain, mutta en tiedä. Aika nopeasti se tohon nousi. Ei siinä, mahtoikohan 5 minuuttia mennä, jos sitäkään. Ruvetaan olemaan harjaantuneita. Nyt nautiskellaan auringosta. That's different. Yeah. That's a different sound. That's okay. I like it. It's real finished stuff. Yeah. Pienet iltaherkut vielä ennen nukkumaan menoa. Kaakao, jossa on hieman rommia seassa. Ai että. Oikein hyvää huomenta. Jussin kämpältä lähdettiin hetki sitten, ollaan semmonen 1,5 kilometriä tultu. Tähän mennessä pidetään ensimmäinen nopea tauko. Unohtui laittaa talkit tonne pakaroiden väliin. Kävin tuolla metsässä vähän kykkimässä sen kanssa. Miksi? No siksi, koska pakarat hinkkaa yhteen ja tuntuu ikävältä, joilla se on nivusissa ja missä tahansa muualla. Talkki, käyttäkää talkkia, se toimii hyvin. Jes, tänään 14 kilsaa toistaiseksi auringonpaisteessa, tuommoista pientä pilviverhoa tuossa vetää eteen, mutta sadetta ei pitäisi tulla ennen kuin vasta illalla ja muutaman tunnin ajan silloin. Niin, varmasti ihan nätti päivä taas tulossa. Ja tuosta 5 kilsaa suurin piirtein on seuraavalle kodalle ja siitä eteenpäin sitten pari kivaa laavua sinne Kitkajoen varressa, niin pysähytään varmasti siinä sitten lounasta syömään ja siitä sitten eteenpäin. Makea reitti tänään tiedossa, mennään ihan sitä Kitkajoen rantaa pitkin. Osittain vähän haastavaa polkua muistaakseni, mutta kyllä se siitä. Sitten liitytään lopuksi vielä pieneen karhunkierrokseen, kävellään siitä jokunen kilsa Siilastuvalle ja jäädään sitten siihen yöpymään. Muistelen, että Siilastuvalla oli telttapaikkoja tosi huonosti, joten mä toivon, että me ollaan siellä ensimmäisten joukossa telttojemme kanssa, niin saadaan vielä paikat siitä varattua. Täältä tähän. Lounaspaussi. Mikäs laavutaan? Vennään mutka. Eli Kitkajoen varrella ollaan nytte. Sitä sitten seuraillaan seuraavat kilometrit aivan tuosta joen vierestä. Pikkasen luntakin tuolla näkyy vielä olevan siellä täällä, mutta on kyllä ollut kesäiset säät. Jotenkin tosi kiva on ollut mennä ja semmoinen sopiva, kun viime vuonna kun mä olin, niin oli jatkuvasti pitkälle yli 20 astetta, nyt on taas ollut alle 20, niin jotenkin huomattavasti mukavampi kävelysää ja pieni tuulenvirekin tässä käy, niin ei ole valittamista. Ja kun joku toivoi niistä ruokahetkistä ja ruoanlaitosta sitä videomatskua, niin ei tässä nyt ole hirveästi näytettävää. Pesi kiehuu trangiassa ja se kaadetaan tämmöiseen pussiin. Nämä on sairaan hyviä. Siis nyt ei ole maksettu mainos.
parasta retkiruokaa. Real Tourmatit. Melkein mikä tahansa. On vähän parempia, vähän heikompia joukossa. Kermanen possupasta. Ylivoimainen suosikki tähän mennessä. Pulled pork riisin kanssa toimii myös hyvin. Hei, Real Tourmatilla, jos haluatte jotain yhteistyöhommia, niin lounas rupeaa hiljalleen painumaan vatsoissa alaspäin. Ja ollaan täällä, vaikkei juuri ehkä nyt siltä näytä, niin Kitkajoen vartta kävellään pientä karhunkierrosta kohti. Sinne on semmonen havuja. Semmonen, olisiko vähän vajaa 3 kilsaa matkaa. Jännittävää nähdä, että minkä verran siellä on sitten porukkaa. Muistan viimeksi sen shokin, mikä oli, kun tuli siihen ensimmäiselle tulipaikalle, kun oot muutaman päivän täällä aika lailla yksinään tallustanut. Ja sit yhtäkkiä siinä juoksee ja kiljuu lapset ympärille ja äidit hössöttää ja isket tekee jotain muuta. No, nyt oli vähän stereotypia, mutta siltä se silloin näytti. Mä tykkään jakaa jotenkin tätä aina päivän matkaa semmoisiin pienempiin etappeihin. Että on ikään kuin semmoisia välipisteitä, mihin sä saavut. Et nyt se oli tosta lounaspaikalta 3 kilometriä, kunnes erkaannutaan täysin tosta Kitkajoelta hetkeksi aikaa. Siitä taas 1,5 kilometriä siihen, että alkaa pieni karhukierros ja niin edelleen. Jotenkin helpottaa näitä päivän matkoja aina, kun on semmoisia pieniä välimaaleja, vaikka niissä pitäisi vaan sitten ihan lyhkäisen tauon tai kävelee jopa ohi, niin tuntuu mukavammalta, kun sitä vähän pätkii. Pikkasen pilviä on ruvennut tulemaan taivaalle ja äsken ihan muutaman yksittäisen vesipisarankin tossa heitti niskaan. Ei mitään semmoista, että olisi kastunut, mutta katsotaan nyt mihin tää tästä lähtee menemään. Illaksi vasta piti sadetta tulla, mutta eihän näistä tiedä. Se voi muuttua äkkiä. Jos nyt sattuisi tulemaan enempikin vesisadetta tässä päivän aikana tai loppupäivän aikana, niin sitten jää kuvailut vähän vähemmälle. Toki mulla toi itse kamera, joka on nyt toi GoPro 10. Mä oon siis päivittänyt sen nyt tälle reissulle. Kestää hyvin vettä, mut sit pitää noi kaikki kotelot ja muut tosta riisua. Mulla on tossa kamerassa kiinni semmonen GoPron oma niin sanottu Media Mod, joka on siis tommonen kehys, missä on ulkoinen mikrofoni. Tää on myös mielenkiintoinen testireissu nyt sitten ton mikrofonin kanssa, että kun mulla on aikaisemmin ollut aina niin kuin ulkoinen mikrofoni kiinni, joko nappimikki tai sitten semmonen tötterö tossa kameran päällä, vähän vaelluksesta riippuen, niin että miten tää toimii. Sitähän mä en tiedä ennen kuin sitten leikkauspöydälle päästään. Siitä leikkaamisesta puheen ollen nyt on myös vielä semmonen pikku hazardi tässä, että mä oon kaikki aikaisemmat videot aina kuvannut semmosella, no just YouTubeen soveltuvalla laadulla, jotta mun oma kevyt MacBook on jaksanut niitä pyörittää ja mä oon ne iMovilla editoinut. Mutta nyt tulee 4K-kuvaa koko matkalta. Tarkoittaa sitä, että jos mä nämä kaikki tiedostot tosta kamerasta lykkään kerralla MacBookiin, niin se kyykkää saman tien eikä varmaan herää siitä enää koskaan. Eli on aika opetella käyttämään jotain niin sanottua ammattilaisten kuvankäsittelyohjelmaa ja mä aion tehdä sen työpaikalla. Meillä on siellä videotiimi, jolla on hyvät myllyt pyörittää tämmöisiä isompia videoita ja sen myötä pitää sitten tosiaan opetella jotain Pro-ohjelmaa käyttämään, joten jännä nähdä, että miten se menee, minkälainen on kuvan laatu, leikkauksen laatu, videon laatu ylipäätään. Ja ennen kaikkea, että koska mä saan tän pihalle. Toivottavasti mahdollisimman pian. Nyt on kesäkuun alku, että katsotaan sitten milloin se tapahtuu. Tässä kun pientä karhunkierrosta lähestytään, poiketaan pois tosta Kitkajoelta, niin alkaa päivän niin sanottu fuck you-osuus. Todella juurakkoista, mäkistä, vähän vaikeakulkuista maastoa. Muistelen, että vuosi sitten kun tätä kuljin, niin vitutti niin ankarasti, että
Ei mitään järkeä. Nyt siihen on osannut ehkä vähän varautua, niin ei ole niin paha, mutta tää ei ole kyllä kiva pätkä. Onneksi tää on suht lyhyt. On puoli tuntia ja sitten ollaan pienellä karhun kierroksella. Polku helpottuu taas merkittävästi. Mutta tässä on sitten ylihuomenna, kun vedetään viimeiset mäet ylös ja alas. Siellä ei tasasta kohtaa juuri oo. Hyvä vähän totutella jalkoja tämmöseenkin. Siilastupa rupee hiljalleen lähestymään. Tää on ollut jotenkin, vaikka tää ei matkallisesti ollut mikään ihan älyttömän pitkä päivä. Tässä tulee joku 14,5, vähän vajaa 15. Jotenkin henkisesti tosi pitkä ja raskas päivä. Enkä tiedä mistä se edes johtuu, mutta muistan, että oli sama homma viimeksi kun olin täällä. Jotenkin, en tiedä. Ei oikein huvita tänään. Vaikka ihan makeita paikkoja ja kaikkea. Hyvällä jalalla ja hyvällä asenteella lähdettiin liikkeelle, mutta en tiedä, saatana. Jotenkin vähän semmonen henkisten voimavarojen syöppö ollut tää kävely tänään. Saderintama lähestyy tosi kovaa vauhtia. Vilpittömästi toivon, että ehditään perille ennen kuin se saavuttaa meidät, mutta jos ei, niin sitten kastutaan. Ei kai sekään sitten. No, mieli tästä varmasti muuttuu huomattavasti kirkkaammaksi vielä matkan varrella, eikä nyt pidä vaipua tämmöiseen niinku pitutukseen. Mut jotenkin tää kuuluu myös siihen vaeltamiseen ja musta sitä on ihan turha jotenkin peitellä näillä videoilla, et liikaa näkee mun mielestä Instagramissa ja tuolla joka paikassa vaan niitä upeita kuvia ja hyvää fiilistä ja kaikkea semmoista. Aina ei oo kivaa. Joskus vituttaa ja se on ihan ok. Se mun mielestä kuuluu jotenkin tähän vaeltamiseen. Sehän on jotenkin sit niinku vielä siistimpää, kun siitä pääsee kunnolla yli ja sitten on taas kivaa, niin sitten oikein semmoinen kunnon voittajafiilis aina sen jälkeen. Näillä mennään. Tässä ollaan siis pienellä karhun kierroksella parhaillaan. Tuolla alhaalla virtaa Vuolaana. Onko se sitten Kitkajokea edelleen? Taitaa olla jo. Ja siilastuvan vieressä on sitten se jyrävä vesiputous, mikä on varsin komea. Siinä heti aamulla sitten ensimmäinen stoppi lyhyesti, kun ollaan 200 metriä kuljettu. Lepoa ja ruokaa. Ja hyvää seuraa onneksi on mukana, niin sillä tää taas tästä rupeaa helpottamaan. No niin, huomenne täältä Siilastuvalta. Nyt kävi sitten se päivä, mitä tässä vähän odoteltiin, eli satelee vettä. Vettä vähän, sen tarkoittaa myös sitä, että mä taidan pitää kameraa aika pitkälti tulla rinkassa. Ei tule tänään ihan hirveästi varmasti kuvailtua. 12 kilsaa suurin piirtein matkaa tästä eteenpäin. Katsotaan vähän lounaan kanssa. Tuossa on 4 kilsan päässä yksi laavu, mutta sitten on toisaalta 7 kilsaa tonne Porontimajoen autiotuvalle, mikä on tosi makea paikka. Et mä ehkä koitan suostutella näitä vaelluskollegoja siihen, että syödään laavulla vähän naksuja ja sitten mennään niiden voimalla sinne Porontimajoelle syömään lounas. Iso Kuikkalammelle jäädään tänään yöksi. Sinne on 12 kilsaa suurin piirtein matkaa, ehkä vähän reilu. Ja siitä sitten lataillaan akkuja niin sanotusti viimeistä päivää varten. Mut joo, tänään vähän vähemmän asiaa, mutta tauoilla nyt ainakin koitan vähän kaivaa kameraa rinkasta ja kuvailla sitten, kertoa päivän fiiliksiä. Tässä lähtee. No niin, ensimmäiset vajaat 9 kilsaa on nyt takana ja tultiin tähän Porontimajoen autiotuvalle. Tää on hieno tupa, siinä on itse asiassa 2 tupaa mun takana ja toisen alta virtaa suoraan toi joki tossa. Vanha mylly on tämä. Siitä johtuen on toi tupa tollain veden päällä. Tää on myös pelastus monelle semmoselle, jolta on virta loppunut
kesken laitteista vaelluksen aikana, koska täällä on toisessa tuvassa sisällä tommoset pienet USB-laturit, tuolla aurinkopaneeli tuolla tuvan seinässä. Taitaa itse asiassa myös tuossa meidän seuraavalla yöpaikalla siinä isolla Kuikkalammella olla vastaavanlainen siinä laavussa. Katsotaan yleistyykö enemmänkin täällä karhunkierroksella tommoset. Mutta reilu puolivälissä ollaan jo päivän reissusta ja aika hyvin on askel kantanut. Toisaalta tässä on ollut oikeastaan koko matka tuommoista sorautettua polkua. Jotenkin muistelen, että viime kesänä ei ollut samalla tavalla vielä soraa ihan koko matkalta. Mielenkiintoista nähdä miten tästä eteenpäin, koska muistelen, että tästä pikkasen matkaa vielä niin alkaa sitten kapuaminen ensimmäiselle vaaralle eli Vattuvaaralle, joka oli muistaakseni kuitenkin suhteellisen loiva, että jatkuuko toi sora sitten ihan sinne asti vai oliko se nyt sitten tässä vaan tähän Porontimajoelle. En tiedä, katellaan. Lounas syödään nyt rauhassa tässä ja nyt on pikkasen tämmönen kirkkaampi hetki tässä päivässä menossa. Kyllä me tossa vettä saatiin niskaan jonkin verran tullessa, että ihan hyvä ehkä, että toi kamera oli repussa odottelemassa. Oi ei. Niin se vaan, sää muuttuu ja paranee aina välillä. Aamupäivän sateli vettä ja oli tosi harmaata ja nyt sitten taas auringonpaisteessa kävellään tuommoista puolipilvistä. Katsotaan, se lupas vielä kyllä tonne iltapäivään jotain melko varmaa sadetta, mutta meillä pitäisi olla kaiken järjen mukaan silloin ja teltta pystyssä. Toivottavasti kuivuisi vähän, se on viime yön jäljiltä aika kostea, kun sekä ulkokangas oli sateesta märkä, että sitten sisäkangas kondenssivedestä tosi märkä, niin olisi hyvä vähän päästä kuivattelemaan ennen kuin sinne lataa kaikki alustat ja makuupussit ja muut, ettei ne sitten ole aivan kosteina. Ei ole mukava nukkua. Nähtiin jo tuolta äskeisen vaaran huipulta, Vattuvaaran huipulta määränpää, eli ruka näkyi kaukaisuudessa, mutta Kristofkin siinä totesi, että niin kaukana vielä. Onhan sinne. Vähän on matkaa vielä ja yksi yö tässä välissä. Toki aika moni kävelee tämän viimeisen pätkän kerralla sitten. Eihän se väärin ole, jos tuntuu, että jaksaa ja on se pehmeän pedin kiilto silmissä, niin totta kai se motivoi sitten jatkamaan. Mut itse totesin jotenkin silloin viime kesänä, että oli ihan hyvä taktiikka vielä yksi yö nukkua tuossa välissä ja ottaa sitten tuoreilla jaloilla se loppurutistus siitä. Se on kuitenkin aika raskas. Vaikka mä ei ole sillä tavalla ihan hirveän pitkiä, niin aika äkäisiä ne sitten on. Paljon on sitä ylä- ja alamäkeä. Ei siinä juuri tasaisia kohtia ole. Ainakaan siitä eteenpäin, kun Konttaiselle päästään. Niin siitä se sitten alkaa. No mutta nyt sen on kerran jo tehnyt, niin vähän tietää mitä odottaa. Et enemmän ehkä odotan vaimoni ärräpäitä sitten kun sinne päästään. Päivän kohde on nyt sitten saavutettu, Iso Kuikkalampi. Kumpuvaaran laavu taisi olla ihan viralliselta nimeltään toi, mikä tuolla ylhäällä on. Siitä laavulta on pikkasen matkaa tuohon Iso Kuikkalammen, sanoinko mä äsken järvi? Iso Kuikkalampi. Iso Kuikkalammen rantaan me pistettiin teltat tähän pikkasen lähemmäs rantaa. Siinä on Kristofin teltta ja meidän tuolla toisella puolella takana. Kello on nyt vasta vähän vaille 5. Aikaa on nyt aika paljon tässä tapettavaksi. Tavallaan olisi voinut kävellä tänään ehkä pidemmällekin, mutta sitten toisaalta mä tykkäsin jotenkin viimeksi pysähtyä tähän, että otti yhden tämmöisen aika rennon päivän tähän väliin. Ja
tai rento 12,5 kilsaa, mutta niinku hyvin helppoa maastoa. Oli pääasiassa sorautettua polkua tuossa matkalla ja vähän tommosia metsäautoteitä ja muita tommosia. Huomenna on sitten kuitenkin raskas päivä, niin antaa jalkojen tässä nyt kunnolla levätä tänään. Sitten huomenna uuteen koitokseen. Ja oikein reipasta huomenta. Nyt se on viimeinen päivä. Herättiin tuosta Kumpuvaaran laavulta Ison Kuikkalammen rannalta. Kello 6 soi kello, jotta päästään ajoissa liikkeelle, että jää sitten vielä vähän iltapäivää aikaa. Nyt ollaan just täällä Kumpuvaaran suurin piirtein korkeimmilla kohdilla. Tuolla toisessa suunnassa näkyy jo Rukan rinteet varsin hyvin, mutta kuten karhunkierroksen tuntijat tietää, niin tässä on aika raskas pätkä vielä edessä. Eli jatkuvaa ylämäkeä ja alamäkeä. Tämä Kumpuvaara, vaikka tämä Iso Kumpuvaara oli tämmöinen lepposa lämmittelymäki, että kilometrin verran nousi tänne ylöspäin tuommoista loivaa ylämäkeä ja siinä saa jalat hyvin lämmiteltyä. Ja nyt sitten tää laskeudutaan alas ja sitten hetken matkaa on tasasta, kunnes kivetään jyrkästi portaita ylös Konttaiselle. Sieltä sitten alas ja sitten ruvetaan nousemaan kohti Valtavaaraa. Ja Valtavaaran siinä ensimmäisen pienen nousuosuuden jälkeen, niin siinä on sitten laavu, jossa on pieni suolampi. Siellä on myöskin seuraava vesipiste. Niin siihen pysähdytään lounasta nauttimaan ja sitten alkaakin ankara kipuaminen ja kapuaminen. Pörkele, rock your day every day. You got to push yourself. Vai mitenkä se Janne Immonen aina huutaa. Sitä. Se olisi hyvä, kun se kulkisi perässä huutamassa. Push yourself, push yourself. Heitä saisi hyvin virtaa. Varmaan kun ei jaksaisi kuunnella, niin rupeisi juoksemaan karkuun helvetin lujaa. No joo, tämmöstä tähän aamuun. Pizzan kiilto silmissä edetään. Ja suihku totta kai, sauna, kunnon peseytyminen on myös mielessä. Illalla sitten mökissä. Lounas syöty tässä Suolammen laavulla ja matka jatkuu. Konttaisen yli ollaan kiivetty. Valtavaaraa pikkasen, mutta vielä on paljon jäljellä. Tää on se hajottavin osuus koko matkasta. Kun maali rupeaa olemaan niin lähellä, mutta sitten se on kuitenkin niin kaukana, että on tää Valtavaara on semmonen kavuttava, että välillä meinaa vähän usko loppua kesken, mutta lopulta sitten ollaan perillä. Nyt rupesi retkiruoka jotenkin maistumaan tosi pahalta. Tuli ihan semmonen niin kuin ällötys ja kuvotus, että ei yhtään tehnyt enää mieli. Kristoffkin söi vaan puuroa, kun ei pystynyt enää pussinuudelia syömään. Mutta no joo, se oli nyt viimeinen metsäruoka tältä erää ja seuraava kerran sitten oletettavasti vasta ruskan aikaa ruskavaelluksella. Katsotaan minne sitten lähdetään. Se selvinnee sitten seuraavassa videossa. Mutta nyt ei muuta kuin persepenkistä ja kohti uusia nousuja ja laskuja. Ei tässä nyt montaa tuntia meitä ollaan perillä. Ja sitten palkinto odottaa siellä. No niin, lyhyesti tästä päivästä. Vettä satoi, sen takia ei tullut ihan kauheasti kuvattua. Konttainen ylitettiin. Valtavaara lukemattomine nousuineen ja laskuineen ylitettiin. Rukan päälle on kiivetty. Nyt kuljetaan viimeisiä mutkia alaspäin Rukan rinteitä. Ja sitten se on siinä. Otetaan toki portilta vielä vähän kuvaa. Todistusaineistot on ihan varmasti kävelty koko 82 kilometriä. Mä en nyt ole ihan varma, mutta mä väitän, että karhunkierros on pidempi kuin 82 kilometriä. Asia täytyy tarkistaa kellosta, joka on
ollut GPS-moodissa koko ajan, kun ollaan kävelty. Mutta on semmoinen pieni kutina, että kilsoja saattaa olla todellisuudessa hieman enemmän. Mut katsotaan. Palaan ehkä siihen, tai olen palaamatta. Joo. Kaljaa saatana. Siinä on portti. Tässä minä. Tähän päättyy karhunkierros vuosimallia 2022 meidän osalta. 82.0 ja sieltä tulee vielä viimeiset sankarit portista läpi. Kiitos seurasta. Kiitos kun jaksait katsella videon loppuun ja kanavatilaukseen. You did it! We all did it. Kanavatilaukseen, jos homma maistuu. Syksyllä tulee seuraavaa videota. Kesän ajan vietetään varmasti vähän hiljaiseloa tällä kanavalla muuten. Käydään vähän Italiassa reissussa ja Sloveniassa ja tämmöstä nyt kun maailma on taas auki. Mutta syksyllä sitten ruskavaellukseen. Kohde selvinnee tuonnempana. Nyt terve! Morjens vielä tähän loppuun. Terveiset täältä toimistolta. Mä itse asiassa hetki sitten juuri sain editoitua videon loppuun tätä kyseistä pätkää lukuun ottamatta. Ja ajattelin, mä palaan ihan lyhyesti parilla sanalla vielä noihin pariin asiaan. Ensinnäkin karhunkierroksen todellinen mitta. Mulla oli siis tosiaan tämä Garminin kello päällä koko ajan kun käveltiin ja 85,5 kilometriä näytti mulla lopputulos. Se ei sisältänyt siis mitään ylimääräistä kävelyä eikä siitä toisaalta hirveästi jäänyt poiskaan. Eli ihan aina kun käveltiin karhunkierrospolkua pitkin, niin oli GPS päällä mittailemassa reittejä. Täten puolivirallisesti julistan, että karhunkierros on pidempi kuin 82 kilometriä. Toinen asia, seuraavissa videoissa ehdottomasti taas ulkoinen mikrofoni mukaan. Äänenlaatu ei ainakaan tämmöiselle äänenammattilaiselle ollut millään tavalla kelvollinen tuossa GoPro Media modissa, joka mulla nyt on tuossa kiinni, joten pienet pahoittelut siitä. Ensi kerralla taas vähän paremmilla vehkeillä ja niin edelleen. Mutta hyvät fiilikset jäi taas karhunkierroksesta. Mehän tehtiin myös podcastia matkan varrelta, eli Havuja kengissä. Podcastin 4. kausi on kuunneltavissa Podplayssa ja toki myös muissa isoissa striimauspalveluissa, kuten Spotifyssa ja Apple Musicissa. Käykää ihmeessä kuuntelemassa, sillä vähän erilaista fiilistelyä tältä reissulta. Tää nyt keskittyy aika paljon tämän päästään kuvaamiseen, pahoittelut myöskin siitä. Ehkä ensi kerralla muistan kuvata hieman enemmän luontoa, enkä aina vaan itseäni. No, tämmönen tässä nyt tuli ja tosiaan, kuten äsken lupasin, niin syksyllä sitten seuraavaa videoa. Moi!